käyttöön. No, ja sit vaan katot netta eteen. Siellä voi mennä rinnatusta ja vaihtaa paikkaa, ei oo vaarallista. Okei, ja jatka teklaa. Sama ravi pysyy koko ajan. Pistä vasen pohja kiinni ja pidä vasen ase. Molemmissa ohjissa. Vähän se tuntuma pikkusen nojaa taakse. No, ja sit siltä voltilta taas väistössä sinne isolle ympyrälle. No, ja Simppa voi jatkaa raviausta. Uralle vaan, se voi vaihtaa paikkaa. Ja nostetaan uudelleen se vasen laukka. Koko ajan ympyräuran järjestyksessä tiedätte, missä siellä mahtuu menemään. Silmät auki. Aika hyvän näköinen Lotta nyt. Tossa on musta puolipidettä, että se ei kiihdytä eikä muuta tahtia. Ja taas takaisin raviin siirtyminen. No, jatka tehtäviä erittäin ja pidä käsi mahdollisimman rentona, vakaana. No, pidä ulko-ohja sisältään, niin älä mene kovempaa. No, ja kato, että sä pääset vaikuttaa, että edelleen teklaa, ettei nojaa ne aitoihin, vaan menee sun napujen välissä. Kumpaakin suuntaan ihan vapaasti loppuverta. No, netta vähän rauhoittelet vauhtia, ettei mene liian kovaa. Aivan, se on samalla lailla napujen välissä edelleen. Aika positiivisen näköinen. Mitä? Niin. Mutta se on siinä alkuun niin epäluuloinen ja aika kankee. Nyt niinku on aika hienon näköinen ravi ja siellä on niinku tulee joustoa ihan sieltä koko kropasta mukaan. Pahan on niinku. Siihen on vaikuttanut aika hyvin tää sun 3 päivän sessio tässä.